lassi minut puhdisti. Syttövyyteen puetin. Edessäsi poltiston ja omaksesi antaudun kokonaan, kokonaan. Jeesus, sinä kuolit syni tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu kokonaan. Verelläsi minut lunasti. Verelläsi minut lunasti. Perilliseksessä korotin. Kunikuutes ikuinen, ei orjun vaikka joskus se päile. Se pysyy, pysyy vaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu kokonaan. Ystävät, lauletaan vielä ensimmäinen säkeistö. Tehdä läsi minut puhdisti syttömyyteen. Syttömyyteen mut puetin. Edessäsi polvistun ja omaksesi antaudun. Joo, kokonaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu kokonaan. Verelläsi minut lunasti. Verelläsi minut lunasti. Perilliseksessä korotin. Kunikuutes ikuinen, ei horju vaikka joskus epäile. Se pysyy, pysyy vaan. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu. Nostas me äänet, lauta vielä Jeesus. Jeesus, sinä kuolit syntini tähden. Jeesus, veresi toi vapauden. Jeesus, elämäni sinulle kuuluu kokonaan. Kokonaan. Jeesus. No niin, tervetuloa tähän väkevään Jumalan läsnäoloon siellä kotikatsomoista. Olemme olleet täällä Loimaalla jo tässä tilaisuuksia tehdessä. Tämä on jo kolmas päivä. Ja nyt olemme saaneet aloittaa jo toisen päivän tätä uutta vuotta ylistämällä Herraa Jeesusta.
Joten olet tervetullut ylistämään meidän kanssamme Herraa Jeesusta siellä kotona. Ja se onkin hyvä, kun sä oot siellä. Sulla on niin hyvä aika nyt, kun oikein tosissaan avata sydämesi ja saada kosketuksen taivaan Jumalalta, sillä Jumalalle on kaikki mahdollista. Hän on Jumala ja Jumala toimii henkensä kautta. Jumalan sanasta tulee ilmi selvästi, että Jumalan henki on kaikkialla. Jos sinä avaat sydämesi kokonaan näissä tilaisuuksissa, niin sinä koet olevasi aivan niin kuin sinä olisit täällä, aivan samalla tavalla kuin me koemme Pyhän Hengen läsnäolon. Sinäkin voit kokea sen. Sinusta se vaan riippuu. Avaa sydämesi ja tule mukaan koko sydämestäsi, niin sinä saat kohdata Herramme Jeesuksen Kristuksen siellä kotona aivan erikoisella tavalla ihan alusta vuotta. Halleluja! Mä taisin tuoda tähän Raamatun paikka, joka on tullut pari Raamatun paikkaa minun sydämelleni, sillä mitä Suomen Sion tarvitsee tänä päivänä ja näinä vuosina ja tänä vuotena erittäin kipeästi. Tiedätkö mikä se on? Se on Pyhän Hengen uudistus meidän seurakuntiimme, jotka eivät ole meidän, ehkä väärä sana, vaan on Kristuksen seurakuntia. Kristus on seurakunnan pää ja hän tahtoo vuodattaa henkensä hänen seurakuntansa päälle, sillä hän on seurakunnan pää. Täällä sanotaan sanassa aivan selvästi apostolien teossa 2. Minä luen sen sinulle täältä Jumalan sanasta. Että mitä siellä on luvattu. Jumala itse lupasi lopun päiville hengen vuodatuksen. Ja nyt mä tahdon lukea sitä sinulle, että sinäkin kuulet sen oiven aivan Jumalan sanasta. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoo Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Halleluja, ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, ja nuorukaisenne näkyjä näkevät, ja vanhuksenne unia uneksivat, ja myös palvelijani, palvelijatterni päälle, minä niinä päivänä vuodatan henkeni, ja he ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tulta ja savupatsaita. Halleluja. Halleluja, jae 21. Ja on tapahtuva, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Tämä on hänen lupauksia jo vanhan liiton puolelta, Joelin kirjasta, Joel 2. Hän on luvannut vuodattaa henkensä ja tätä hengen vuodatusta me tarvitsemme. Se on kaiken A ja O. Kyllä muistat silloin, kun Jeesus lähti, hän sanoi opetuslapsilleen, älkää lähtekö vielä mihinkään ennen kuin te saatte voiman taivasta, kun teille puetaan voimalla ylhäältä. Ja hän puhui Pyhästä Hengestään. Me tarvitsemme tämän. Ja kuule, mä luen sitä sieltä, mitä tapahtuu, kun ne jäivät odottamaan Pyhän Hengen laskeutumista ja täyteyttä. Sillä Jeesus lupasi, kun te saatte voiman, niin teistä tulee minun todistajani. Se voimasta se riippuu. Jos meillä ei ole voimaa, me emme uskalla todistaa. Varsinkin tänä aikana, kun tämä toinen voima yrittää ruveta hallitsemaan, ruvennut hallitsemaan tätä maata, mutta me julistamme sille häviämistä Jeesuksen nimessä. Korona häviää ja Jumalan voima tulee esiin ja herätys tulee tälle kansakunnalle. Se on Jumalan lupaus tälle kansakunnalle. Halleluja. Jumalan Sioni nousee jälleen ylös Jumalan voimassa ja jalat ja kädet nousee ylös. Me ylistämme ja kiittämme Herraa. Sielut pelastuu. Ja nyt tämä, mitä Jeesus lupasi hengen vuodatuksesta, niin se kuuluu tällä tavalla. Apostolien teossa luku 2. Aloitamme sitä lukemaan. Nämä opetuslapset olivat olleet jo 10 päivää rukouksessa, ajatelkaa. He olivat rukouksessa niin kauan, että Raamattu sanoi, että he istuivat. He olivat väsyneet, odottelivat, että milloinhan se tulee. Oletko sinä mennyt 10 päivän rukoukseen? Oletko sinä etsinyt Herraa koko sydämestäsi? Meidän tulee etsiä Suomen Sionissa nyt tosissaan Jumalaa.
että ne lupaukset, jotka hän on luvannut, pääsisi toteutumaan. Sillä kaikki lupaukset, mitä on tullut profeetioiden kautta, ne ovat ehdollisia. Muistatko silloin, kun hebrealaiset orjat lähtivät Egyptistä, Herra vapautti heidät, oli luvannut, että he pääsevät luvattuun maahan. Mutta se sukupolvi, joka oli jo aikuisia, ne eivät uskoneet, että he pääsevät, ne pelkäsivät, ne kuoli sinne erämaahan, vaan heidän lapset sitten pääsi. Koska he eivät uskoneet niitä, mitä Jumala oli luvannut, että heidät viedään. Se uusi sukupolvi uskoi ja ne pääsi sen luvattuun maahan. Meillä on luvattu maa, herätys Suomen kansalle, se on luvattu. Vuosikausia se on luvattu. Ja se tulee, uskotaan se, omistetaan se, ylistetään Herraa tästä lupauksesta, joka on tullut monen profetian kautta. Se on tullut Jumalalta ja se on tällainen, mitä hän on sanonut. Minulle itse hän sanoi, jonkun aikaa sitten aamulla tuli minulle Herra sana ja hän sanoi, ole varuillasi, sillä minä rupean vuodattamaan hengestäni tuulispään tavoin tulella ja voimalla. Ja minä nostan nimeeni suureksi tässä maassa ihmeiden ja tunnustekojen kautta. Ja minä teen armeijan tässä maassa, joka menee eteenpäin hänen väkevyydessään. No hänen lupauksia, ihan varma, ei ole minun. Se tapahtuu, kun me rupeamme ylistämään ja kiittämään Herraa siitä. Halleluja. Täällä sanotaan tällä tavalla. Toinen luku nytten. Opetuslapset, kun helluntaipäivä oli tullut, olivat he kaikki yhdessä koolla. Ja tuli yhtäkkiä humaus taivaasta, niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispää. Ja täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakantuivat ja asettuivat heidän itsen kungin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Rakas kuulija, milloin viimeksi oli puhunut kielillä? Kun on aika virittää uudestaan palavaksi hengen voimaa. Sinun sydämessäsi, sinun hengessäsi palaa, se on siellä. Sytytä se jälleen, tuli sinne jälleen. Rukoile paljon kielillä, se on tärkeää. Rukoile ja puhu Jumalan kanssa kielillä, niin täytyy jälleen pyhällä hengellä. Kiitos Herra, halleluja. Nyt me kutsumme tähän heti alkuun meidän sisaremme tänne. Terhi Julkinen, että voisitko tulla tänne? Hänellä on sydämellä todistus, jonka hän haluaa todistaa ja rohkaisuksi kaikille meille, mitä Jumala on tässä tehnyt. Ole hyvä, Terhi. Joo, hei vaan kaikille. Mä oon Terhi Julkinen tuolta Vantaalta. Ja muutama päivä sitten niin luin uutisia netistä ja huomio kiinnittyi tämmöinen THL:n haastatteluun, että syksyn aikana THL oli tehnyt semmoisen kyselyn, että haastattelu 16 000 suomalaista syksyn aikana, että miten tämä korona rajoitukset ovat vaikuttaneet suomalaiseen hyvinvointiin. Ja tietysti kun mä itse työskentelen terveydenhuollon alalla, niin nämä THL:n kaikki erilaiset suositukset ja nämä koronarajoitusten tai koronaohjeet, niin ne tietysti mua niin kuin ammattini puolestakin niin kuin pitää pysyä niin kuin ajantasalla. Ja täällä kyselyssä niin havaittiin sitten muun muassa se, että tai todettiin, että just tämä korona-aikana niin nämä sosiaaliset kanssakäyminen on niin kuin vähentynyt ja se on aiheuttanut tämmöistä yksinäisyyden kokemusta ja se on niin kuin lisääntynyt kaikkialla niin kuin Suomessa. Ja eniten tämä yksinäisyys oli tämän kyselyn pohjalta niin kumminkin lisääntynyt Helsingissä, missä jopa 44% helsinkiläisvastaajista koki, että tämä yksinäisyys oli niin kuin lisääntynyt. Ja todellakin tämä oli suurempi osuus kuin muualla sitten koko maassa. Ja tietysti mä ajattelen ammattini kannalta, että se 44% on todella paljon, että kun se on todellakin niin, että se yksinäisyys on lisääntynyt, että Suomessa tämä yksinäisyys on muutenkin jo, voidaan puhua, että se on niin kuin kansansairaus. Ja tuli sellainen tosi kova huoli sitten siitä, että se omassa työssänikin varmaan jollakin aikavälillä tulee sitten niin kuin näkymään. Ja yksinäisyys tietysti, niin se vaikuttaa ihmisten mielialaan ja ahdistus lisääntyy ja terveys
palveluiden käyttö niin kuin lisääntyy, ja sitten on myös verrattu siihen, että nämä haitat niin kuin, voidaan vaikka verrata, että se on niin kuin aivan sama kuin sä polttaisit vaikka 15 savuketta niin kuin päivässä. No tietysti se kosketti niin kuin nuoria, 20- ja 30-vuotiaita aikuisia, mutta myös sitten ikäihmisiä, koska nämä digitaaliset taidot niin usein on niin kuin nuorempia heikommat, ja meillä on nämä tapahtumat ja kaikki sosiaaliset kanssakäyminen niin kuin siirtynyt sinne etäyhteyksien päähän. No sitten kun mä luin tätä kyselyä, niin jollakin tavalla se kolahti myös minua niin kuin henkilökohtaisesti, ja mä jotenkin ajattelin, että mä kuulun itse tuohon samaan niin kuin ryhmään, ja mä uskon, että tämä myös koskettaa monia TV7:n niin kuin kuulijoita, että ehkä myös sinäkin kuulija olet kokenut tämmöistä yksinäisyyttä, erityistä yksinäisyyttä nyt on koronapandemian niin kuin aikana. Ja toki tietysti niin, sosiaalinen kanssakäyminen ei ole täysin niin kuin loppunut, että omassa työssäni olen ihan normaalisti käynyt päivittäin ja ollut työkavereita, joiden kanssa olen saanut niin kuin vaihtaa ajatuksia. Minulla on ollut perhe kotona ja kyllä olen niin kuin kavereitakin, ystäviä ja läheisempiä niin kuin tavannut, mutta kumminkin se sosiaalinen kanssakäyminen on ollut huomattavasti niin kuin, suppeampaa, ja se elämä on niin kuin yksipuolistunut ja tällainen näin, että työn ja kodin väliä on käyty ja ei ole ollut sitten seurakuntayhteyttä siinä määrin ja niin poispäin. Mutta kumminkin, kun mä ajattelen, että itseäni henkilökohtaisesti, niin tässä ajassa on myös ollut mulle paljon niin kuin hyvää. Ja mulla on ekaskin ollut aikaa enemmän itseni kanssa, mulla on aikaa ollut enemmän jumalasuhteeseen ja mulla on aikaa ollut enemmän niin kuin keskittyä perheeseen. Ja mä oon ihan uudella tavalla oppinut kyllä niin kuin arvostamaan ihmissuhteita ja seurakuntayhteyttä. Eli seurakunta, mä olen ymmärtänyt, että seurakuntayhteys on tullut niin kuin entistä mulle tärkeimmässä. Vaikka ihmissuhteet siellä välttämättä, ne on sellaisia, että mä tapaan vaan siellä seurakunnassa niitä. Mutta kumminkin se, että mulla on tietoisuus siitä, että siellä on ihmisiä, joiden kanssa mä voin jakaa iloja ja suruja. Ja mä tiedän, että siellä on henkilöitä, jos mä tarvin rukousapua tai ihan mitä, niin siellä on henkilöitä, jotka jo kuuntelee mua. Ja semmoinen lyhytkin kohtaaminen ja kysyminen, että hei, että mitä sulle kuuluu, niin se on tosi tärkeä meidän ihan henkisen hyvinvoinnin kannalta. Toki seurakunta on se paikka, jossa me hengellisesti kasvetaan ja saadaan sitä hengellistä hyvää, ja meidän ei tule seurakuntayhteyttä niin kuin jättää, mutta tietysti nyt sitten niin on jouduttu niin kuin monella tavalla tämän etäyhteyksien kautta, niin vähän toisella tavalla se yhteys on sen seurakuntaan sitten toteutunut sitten, mutta toki sitä fyysistä kontaktia kahdenkeskistä ei ole ollut. Ja mun on ollut henkilökohtaisesti pakko niin kuin pysähtyä ja hidastaa tahtia. Et ehkä mä inhimillisesti ajattelin, että mä en olisi niin kuin tahtia hiljentänyt, ellei mun ole pakko. Ja mä uskon, että moni muukin, että se vauhti on semmoinen arjessa, että meillä ei oikein ole aikaa niin kuin jäädä pysähtymään. Ja se on tietysti todella harmillista. Ja nyt sitten niin mun on aikaa ollut pakko harjoitella pysähtymistä ja läsnäoloa, Jumalan läsnäoloa ja itseni kohtaamista. Ja se, että siellä hiljaisuudessa ja yksinäisyydessä tavallaan, kun sieltä on semmoisia jotain kipeitä, ehkä tunteitakin tullut, sellaisia, joita mä oon niin kuin tiennyt, että on jotain asioita, joita olisi hyvä jossakin kohtaa käsitellä, mutta ajattelun, että ne ei ole niin merkityksillä, että jossakin sitten siinä vaiheessa, kun mulla on niin kuin aikaa, että nyt ei ole aikaa sille, mutta mä huomasinkin, että sieltä lähtikin nousemaan semmoisia yksinäisyyden tunteet ja sellaisia, jotka niinku vähän niinku lamauttikin mua. Ja mä en päässyt pakoon niitä tunteita. Ja sitten mä huomasin, että hei, että nyt Jeesus haluaa niinku puhua, että hän haluaa nyt ottaa niitä asioita pienin eri niinku käsittelyyn. Ja mä niinku annoin niinku Jeesukselle luvan, että okei, lähdetään nytten, että lähdetään käymään näitä asioita niinku yhdessä läpi. Ja se kannatti. Se kannatti todellakin, että mä sanoin, että ei se prosessi ole vielä niin kuin se on vielä kesken, mutta kun Jeesus lähtee niin kuin ottamaan niitä asioita esille, niin hän ei koskaan tee väkivaltaa. Sen huomasin, että hän ottaa aina lempeästi ne ja ihan siinä tahdissa, kun sä itse oot niin kuin valmis. Ja samalla tavalla mä uskon, että näissä ihmissuhteissakin Jeesus haluaa, että me ollaan rehellisiä. Me ollaan rehellisiä toisellemme, että mitä meille ihan oikeasti kuuluu. Se on tärkeää, että me yritetään niin kuin peitellä ja jollakin tavalla niin kuin jättää niitä niin kuin tuonne sydämeen. Ja myös Jeesus, niin hän oppi arvostamaan hetkiä, jolloin hän saa olla yksin.
Ja Markuksen kirjeessä 1 ja 35 siellä Jeesus oli Kapernaumissa ja hän oli illalla siellä rukoilemassa ja ihmisiä tuli hänen tykönsä, mutta varhain sitten aamulla, kun vielä oli pimeää, niin Jeesus nousi ja lähti ulos ja hän meni paikkaan, jossa hän sai levätä. Eli se on sillä tavalla, että Jeesuskin teki töitä ja sitten hän lepäsi ja ammensi Jumalan niin kuin isän yhteydestä sitten uutta voimaa siihen seuraavaan niin kuin päivään. Ja näinkin meilläkin täytyy se järjestys olla. Filippiläiskirjassa 4:7 sanotaan, että Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja voin sanoa, että viime vuosi oli se, että mä itse sain kokea kumminkin kaiken keskellä yliluonnollista rauhaa. Se kaikkea ymmärrystä ylempi rauha, joka mulla oli koko ajan, se vaikka ympärillä tapahtui kaiken näköistä asiaa ja näin, että mä en ehkä voi sitä ymmärtää ihan täysin, että mitä Filippiläiskirjassa tarkoitetaan sillä. Sitä ihmisjärki ei pysty ymmärtämään, eikä sitä voi eikostaan toiselle selittää. Se täytyy vaan itse niin kuin kokea, että se on jotain semmoista ylitse niin kuin erityislaatuista. Ja ehkä sitä voisi kokea just sillä tavalla, että vaikka, niin kuin Jesaja sanoi, että vaikka vuoret järkkyis ja kukkulat horjuis, niin Jumalan rakkaus ei järky eikä rauhanliitto horju. Ja toki tunteet ja järki saavat meidät välillä, voi saada niin kuin, huojumaan sen meidän rauhan, mutta Jumalan rauha, joka on ymmärrystä, kaikkia ymmärrystä ylempi, niin varjelee joka päivä meidän sydämemme. Ja me voimme sitä rukoilla, että hän antaa sen rauhan meidän sydämemme, vaikka me kuinka luetaan uutisista semmoisia epätoivoisiakin ja huonoja uutisia. Pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkoittaa pelon. Ja koko Raamatun, niin Jumala haluaa rohkaista meitä olemaan pelkäämättä. Hän rohkaisee sinua, hän on rohkaissut minua. Ja ihan sieltä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta ihan sinne ilmestyskirjaan asti. Hän rohkaisee, älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Jesaja 41 ja 10. Siellä Jesaja sanoi, että älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälyille ympärillesi, minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, minä autan sinua ja minä tuen sinua vakaalla lujalla kädelläsi. Ja tämä on Jumalan sana ja me halutaan tarttua siihen. Raamattu on meidän se ohjenuora, että olimme ne elämäntilanteessa mitä tahansa henkilökohtaisessa elämäntilanteessa, kriisiä tai muuta, niin se on, mistä me haetaan ne ohjeet. Ja sieltä tulee se turva, se tulee lepo ja kaikki, mitä me elämään jumalaisuuden tarvitaan, niin se tulee sieltä. Aamen. No niin, kiitoksia Terhi rohkaisusta ja nyt me menemmekin sitten tähän väkevään ylistykseen. Jani Pellikka ja Sound of Heaven, sellainen ryhmä on täällä nytten ensi kertaa uuden vuoden aikana ja olette tervetulleita ja todella viekää meidät Herran läheisyyteen ja katsomassa olevat kaikki Jumalan läsnäoloon ja menkää itsekin sinne, se on tärkeää. Aamen, halleluja. Koko sydämestä me tahdomme olla mukana tässä ja Jumala siunatkoon teitä ja olkaa hyvä. Noustaanko ystävät yhdessä tässä paikassa ja siellä missä tahansa? Olette mun äänen kuuluvilla. Otetaan meidän huulille isä meidän rukous. Ja mitä tahansa tunnetaan, mitä tahansa käydään läpi, niin annetaan näiden sanoja vaan vallata meidät. Katsotaan yhdessä isään, katsotaan yhdessä Jeesukseen. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Isä meidän, isä meidän taivaassa,
yhä sinun nimensä. Tulko sinun valtakuntas, tahtosi tapahtuko. Isä meidän taivaassa, yhä sinun nimensä. Tulko sinun valtakuntas, tahtosi tapahtuko. Maan päällä niin kuin on taivaassa, tulkoon taivas maan päällä niin kuin on taivaassa, taivas tulkoon. Isä meidän taivaassa, pyhä sinun nimessä. Tulko sinun valtakuntas, tahtosi tapahtukoon. Maan päällä niin kuin on taivaassa, tulkoon taivas maan päällä niin kuin on taivaassa, taivas tulkoon, taivas tulkoon, taivas tulkoon, taivas tulkoon. Aatos yhdessä sun on. Sun on valtakunta, sun on voima, sun on kunnia ikuisesti. Sun valtakunta, sun on voima, sun on kunnia ikuisesti. Sun valtakunta, sun on voima, sun on kunnia ikuisesti. Kunnia Jeesus,
koen. Yli kaiken, joka yrittää vangittaa huomiotani, julistaa Jeesus on yli sen kaiken. Jeesus on ylitse kaiken. Julistetaan syössä. Jeesus on ylitse kaiken. Painetaan oikein meidän jalkojemme alle kaikki muu, kaikki muu, kaikki muu Jeesuksen kirkkauden edessä, kaikki muu, kaikki muu. Oh, oh. Jeesus on ylitse kaiken. Oh, Jeesus on ylitse kaiken. Oh, hallelujah, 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 taivas tulkoon, taivas tulkoon. Hienostetaan oma ylistys, mitä nousee nyt hengessä itse kunkin sydämeen. Nostetaan, jos et halua ymmärryksellä laulaa laulua Jeesukselle, niin nosta se hengessä, enkelien ääni. Näiden sävelten mukaan nostetaan siellä ruutujen äärellä. Men äänet Jeesukselle. Yes. Nostetaan vaan rohkeen. Siria mallenanai, Siria moelenanenemai, Ridialelemelemai, yes, Kurualelemelemalemalamamai, Sirielelemalamamai, Siria. Pyydetään Jeesus meidän silmien edessä, ystävät. Annetaan meidän äänemme nousta hänen puoleensa. Unohdetaan kaikki muu, jos helpottaa keskitymistä. Suljetaan silmät, nostetaan pyhän kädet. Get out of my face.
ja ystävät tehdä niin, annetaan rumpujen hetken aikaa soittaa yksin. Nostetaan meidän huuto Jeesukselle sekä tässä paikassa, että siellä ruutujen takana. Nosta rohkeasti sun ääni. Anna oikein tulla sieltä sun sisimmästä. Pyhä, pyhä Jeesus, koko taivas vain huomioi sinut, kaikki olenno valtaistuimen ympärillä näkee vain sinut Jeesus. Enkeli ja pyhä, kun mahtuu edessään, kaiken kunnian tuvat eteen karitsan ja lavan. Oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen, Jeesus. Sillä sulta kaikki on. Ja sinun kaikki on. Sulle kuuluu kunnia. Nostetaan meidän äänet, lauletaan enkelit ja pyhät. Enkeli ja pyhä, kun mahtuu edessään, kaiken kunnian tuvat eteen karitsaan ja laulavaan. Oot kaiken arvoinen. Kaikki on, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia.
vielä enkelit ja pyhä. Enkeli ja pyhä, kumartuessa kaiken kunnian tuovat eteen karitsan ja alattavan. Oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen. Ja sillä sulta kaikki on. Ja sinun kaikki on. Kuuluu kunniaan. Nostetaan meidän ääne, korotaan. Päivin öin, päivin öin, lakkaamatta ylistys nousee. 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 Päivin päivin öin, lakkaamatta ylistys nousee. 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 Oot kaiken arvoinen, oot kaiken arvoinen. Ja sinä oot, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunniaa.
jos vielä oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen. Sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Korota sinua. Korota sinua. Korota sinua. Herrani. Rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua, Herrani. Nostetaan meidän äänet vielä. Rakastan sinua. Missä tahansa sä kuulet tämän ylistyksen, nosta yhdessä siellä ruudun takaa. Nostetaan yhdessä Jeesukselle ylistys. Hän on arvollinen, ei kukaan muu. Annetta sen nousta voimakkaammin meidän sisältä. Rakastan sinua, rakastan sinua, sinua Jeesus rakastan. Sinun on Jeesus rakastan. Rakastan sinua, Herrani. Korotan sinua, korotan sinua, korotan sinua, korotan sinua. Sinuni rakastaja ja paimen, kuningas.
No niin, kiitoksia Jani Pelikka ja Sound of Heaven. Se oli mahtavaa. Mahtavaa, kiitos Jumalalle. Se oli sydämeltä tultua. Varmasti te koitte sen siellä katsomoissa. Jos olit sydämessäsi mukana, niin varmasti tunsit, että Jumalan liikuttaja. Eikö ihmeellistä? On todella ihmeellistä, että meillä Suomessakin on tällaista valtavaa ylistystä ja palvontaa, joka muutama vuosi sitten oli aivan tuntematonta. Jumala tuo ylistyksen ja palvonnan myös Suomeen, joka kuuluu Jumalalle. Halleluja! Halleluja! Ja nyt meillä on sitten Mirkka Jantunen, rupeaa jakamaan Jumalan sanaa hänen sydämeltään ja ole rohkea. Tee kaikki se, mitä Jumala haluaa sinun tekevän. Ole hyvä. Amen. Kiitos ylistäjille ja kiitos sinulle, että olit mukana ylistämässä. Mä haluaisin, että rukoillaan tähän alkuun yhdessä. Jeesus, kiitos siitä, että me saadaan tulla yhdessä sun kasvojen eteen. Kiitos siitä, että sä oot niin hyvä. Sä oot hoitanut meitä tämän ylistyksen aikana, kun me ollaan saatu kohdata sinut. Kuninkaiden kuningas, kirkkauden Herra. Kiitos Jeesus, me saadaan nauttia sun ihanasta suloisesta Pyhän Hengen läsnäolosta, joka on valmistanut meidän sydämiin tilaa vastaanottaa sun sanasi. Jeesus, mä rukoilen, että tee sana meille eläväksi. Jaa se jokaiselle henkilökohtaiseksi, kohdennetuksi täsmäsanaksi ja auta meitä ojentautumaan ja elämään sen mukaan Jeesuksen nimessä. Aamen, aamen. Kiitos Jarno Piipponen, että sain tulla tänne palvelemaan. Pientä teknistä apua voisin tarvita. Nämä härpäkkeet ovat aina vähän hankalia, mutta on ollut tosi ihmeelliset pari päivää, koska on ollut hyvin erilaisia tilaisuuksia. Ja Jumala on ollut läsnä niissä kaikissa. Jos olet samaa mieltä, voit sanoa aamen. Pyytäisin valomieheltä muuten ihan himppusen tänne saliin valoa, että näen myös täällä olevaa yleisöä tai tuotantoväkeä. Mä sain sellaisen sanan paikan sydämelleni, joka haastaa meitä. Jarno Piipponen aloitti uuden vuoden aattoiltana puhumalla meille kasvusta. Ja eilen meitä on haastettu kasvuun. Ja tänään meitä haastetaan vähän lisää kasvuun. Taitaa olla semmoinen herran teema. Oletko tänään valmis kasvamaan edes hitusen verran? Yes. Kiitos Herra siitä, että se on hänen sanansa. Mä olen viestin tuoja. Mä haluan heti tähän alkuun sanoa, että tämä sana, jonka mä jaan, niin saattaa vähän kirpaista. Anna sen kuitenkin tehdä työtään, vaikka se herättäisi minkälaisia ajatuksia tai tunteita. Käsittele ne Herran kanssa. Ja anna niiden viedä sun uskon elämääsi ja sun elämääsi eteenpäin, niin silloin hyvä tulee. Ja sitten toinen tämmöinen ennakkosana on oikeastaan se, että on puheita, jotka lohduttaa ja rohkaisee ja hoitaa. Ja sitten on taas puheita, jotka ravistelee, ojentaa ja ehkä vähän antaa piiskaa. No tämä mun puhe on ehkä enemmän sitä jälkimmäistä, joten senkin takia pyydän, että jaksat olla kärsivällisesti mukana loppuun saakka, koska mä lupaan, että siellä lopussa tulee sitten myös vähän semmoista palkintoa ja ehkä sitä hyvää, joka hoitaa meidän sieluakin sitten samalla. Ootko sä valmis? Lähdetään liikkeelle. Mun puheen otsikko on Kuole, niin saat mielisuosion. Hallelujaa! Hebrealaiskirja 11 ja 6. Ilman uskoa ei kuitenkaan kukaan ole Jumalan mielen mukainen. Ja 38 käännös sanoo, että on mahdoton olla otollinen. Raamattu kansalle puhuu, ettei olla kelvollisia. Mutta se, mikä mun sanani pohjana on, on kuningas Jaakon King James -käännös, joka sanoo, että ilman uskoa on mahdotonta miellyttää Jumalaa. Elikkä jos ilman uskoa on mahdoton miellyttää Jumalaa, niin silloin se tarkoittaa meille, että uskon kanssa on mahdollista miellyttää Jumalaa. Eikö näin? Aika yksinkertainen logiikka, mutta jopa minä hoksasin sen.
Eli on mahdollista löytää asioita, jotka auttaa meitä niin kuin tekemään ja ojentautumaan sillä tavalla, että Jumala, meidän isä tykkää siitä, että hän mielistyy siihen. Lähdetään katsomaan vähän, että mitä tämä Jumalan miellyttäminen sitten olisi. Miten me voidaan sitä elämässämme tehdä? Matteuksen evankeliumin luku 11 ja 29. Jos sulla on Raamattu mukana, niin ota se esiin ja laita sieltä näitä paikkoja. Ja suosittelen edelleenkin vanhakantaisesti tekemään myös muistiinpanoja, jotta saat palata sitten aiheeseen lisää, vaikka toki tietysti lähetyksiä nykyään tallennetaan, ne arkistoista löytyykin. Eli Matteus 11.29, Jeesus puhuu siinä opetuslapsille ja hän kutsuu ihmisiä luokseen sanoen, ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltäni. Näin te löydätte levon sielulleni. The Passion Translation sanoo tämän näin. Yksinkertaisesti liitä elämäsi minun elämääni. Opi tapani ja huomaat, että minä olen lempeä, nöyrä ja helppo miellyttää. Löydät virvoituksen ja levon minussa. Jeesusta ei ole vaikea miellyttää. Ei tarvita taidokkaita temppuja, kummallisia kommervenkkejä tai 10 askeleen ohjelmia, että siinä onnistuttaisiin. Herra tietää, että me ollaan yksinkertaisia, vähän tyhmänpuoleista tekoa. Ja sen takia hänen ohjeensa ja tapansa on helppoja. Mutta miksi se on kuitenkin sit niin älyttömän vaikeaa? Sen takia, että me ihmiset itse tehdään Jumalan kanssa vaeltamisesta, uskossa elämisestä niin hirmuisen hankalaa. Amen. Ainakin itse olen huomannut, että osaan aika hyvin moninkertaistaa tai vaikeuttaa niin kuin tätä prosessia. Minkä takia? Minkä takia tämä on meille ihmiselle vaikeaa? Koska tässä on loppupelissä kyse kuolemisesta. Kuka nyt kuolla haluaisi? Eikö tämän elämän ja uskon elämän olisi tarkoitus olla aivan semmoista ihanaa ja ihmeellistä, ja että me saadaan elää mahdollisimman täysillä ja nauttia kaikesta hyvästä ja olisi helppoa ja onnellista? Uskovan todellinen elämä alkaa kuitenkin vasta kuoleman jälkeen. Ja se tapahtuu jo tässä ajassa. Kun kuolet itsellesi, saat uuden, yltäkylläisen elämän, joka jatkuu sitten ajasta ikuisuuteen. Tämä Jeesuksen tarjoama ies, se on sopiva, se on kevyt, se on helppo kantaa. Tämä kevyt kuorma auttaa meitä kulkemaan. Tämä Jeesuksen antama lepo auttaa meitä jaksamaan tätä vaellusta. Nämä kaikki lähtee sellaisesta salaisuudesta, joka löytyy todellisuudessa ainoastaan kuolemisen kautta. Nyt joku saattaa ajatella, että toihan nyt on aivan hullua, että kuka nyt tällaista haluaisi? On ne uskovat sitten kummallisia. Kun me oltiin täällä pari iltaa sitten uuden vuoden aattoa vastaanottamassa ja ylistettiin ja julistettiin profeetallista sanaa Jumalalle, Jumalalta tullutta sanaa Suomelle, niin jossain kohtaa tuossa iltaa mun mieleeni tuli sellainen ajatus, että joku saattaa katsoa tätä meidän touhua täällä, että on se omituista. Että kyllä nuo uskovaiset sitten on erikoista porukkaa, että en tiedä kyllä, että vitsi. Sitten mä ajattelin näin, että maine saattaa mennä, mutta mitä sitten? Antaa mennä, jos Jeesus vaan saa ilmestyä ja olla meidän kanssa. Jos Jeesus saa tulla mulle rakkaammaksi ja todellisemmaksi, niin mitä väliä sillä on, mitä toiset sanoo ja ajattelee? Menköön maine, koska silloin me ollaan itse asiassa aika hyvässä seurassa. Katsoppa, Filippiläiskirje 2:7. Jeesus sanoo siellä itsestään näin, että hän tyhjensi itsensä ja hän otti orjan muodon. No nyt tämä samainen kuningas Jaakon käännös sanoo sen, että he made himself of no reputation and took upon him the form of a servant. Hän teki itsestään sellaisen, jolla ei ole mainetta ja otti ylleen palvelijan muodon. Tämä sana maine kreikan kielestä
kenoo tarkoittaa tehdä tyhjäksi, viedä voima. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Mua kiinnostaa, että Jumalan sana tulee käytännöllisesti ymmärrettäväksi ja todennettavaksi. Mä kysyn sulta, hyvä ystävä, siellä ruudun toisella puolella ja tuotannon väki täällä salissa. Ootko sä sallinut Jumalan riisua sinusta kaiken inhimillisen pätevyyden ja kyvykkyyden? Ootko sä antanut Pyhän Hengen murtaa sun itsekkään luontosi, jossa on niin paljon ylpeyttä, oman edun tavoittelua ja ahneutta? Onko risti todella saanut lävistää sinut, kuolettaa sun lihalliset halut ja pyrkimykset? Tätä tarkoittaa itsensä tyhjentäminen, sitä, että mä todella kuolen itselleni. Niin kuin Raamattu sanoo, sillä mitä se hyödyttää, että voittaa omakseen vaikka koko maailman, jos menettää sielunsa. Menköön maine, mutta tulkoon risti lävistämään meidät. Tyhjennetään ja murretaan itsemme siitä, mikä on lihallista, jotta se voidaan täyttää taivaallisella. Amen. Kerron oman elämän esimerkin. Jumala on kutsunut mut jättämään sen ammatin, johon mä olen kouluttautunut, vaikka mä tykkäsin siitä tosi paljon ja olin siinä ihan hyvä. Ja sen jälkeen Herra on kutsunut mut palvelemaan seurakuntaruumista. Se ei ole ollut mikään helppo tie, vaan se on vaatinut jatkuvia päätöksiä, jatkuvaa valitsemista, seurata Jeesusta, nöyrtyä, murtua, antautua, antaa, kuolla. Ja ystävät, voin sanoa, että se on joka kerta ihan yhtä suuri kiusaus. Yrittää päteä, yrittää osata, yrittää tietää, yrittää jotain omassa voimassa ja lihassa. Mutta voi hyvänen aika, mitä pienemmäksi mä osaan tulla, sitä suuremmaksi Jeesus mun kauttani pääsee loistamaan. Ja siihen hän meitä kutsuu. Jumala ei ehkä kutsu sinua samanlaiseen luopumiseen kuin minua, mutta mikäli sä haluat täyttää sun elämän kutsumuksen, sullakin on edessä se sama nöyrtymisen ja kuolemisen tie. Filippiläis 2.7 siis puhuu tästä, että Jeesus tyhjensi itsensä. Hän riisui itsensä maineesta ja otti orjan eli palvelijan muodon. Tämä sana palvelija kreikan kielen doulos sanoo sitä, kuvaa sitä henkilöä, joka on omistautunut toiselle, jättänyt omat etunsa huomiotta. Wow! Omistautunut toiselle. Onko sä omistautunut Jeesukselle? Onko sun koko elämä omistettu hänelle? Annetaan hänen tehdä meissä sitä työtä, jotta me voidaan todella sanoa, että kaikki minussa kuuluu, Herra Jeesus, sinulle. Kaikki minussa, kaikki mitä minulla on, on sinulta, on sinun armoasi, on yksin omaan sinun hyvyyttäsi. Ja minä haluan, että se tulee täysin esiin sinun kunniaksesi. Mä kysyn sinulta kuitenkin, kuinka totta sun kohdallasi on tämä Galattalais 2:2, joka sanoo, että pieni hetki, Galattalais 2:20, joka sanoo näin, että en enää elä minä, vaan Kristus minussa. Onko se yhtä totta sinussa silloin, kun sä eikä saakaan sun omaa tahtoasi läpi? Onko se totta silloin, kun sut ymmärretään väärin? Onko se totta silloin, kun sut jätetään huomiotta? Kun sua pilkataan, kun sua häväistään, kun sua kohdellaan väärin? Miten hyvin silloin Kristuksen mieli, Jumalan rakkaus ja hengen hedelmä, jotka ovat rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys eli lempeys, itsehillintä. Miten hyvin ne silloin todella näkyy sinusta? Mä kerron teille ihan tuoreen esimerkin tilanteesta, joka sattui eilen illalla, kun me lähdettiin täältä iltakokouksen jälkeen ajamaan meidän majapaikkaan. Oli pitkä päivä takana ja takana myös huonot yöunet, lyhyet yöunet, ja olin aika väsyksissä. Mä olin lähdössä mun
poikien kanssa ajamaan. Mika jäi vielä tänne, vaikka mä häntä pyysin, että etkö sä nyt vois tulla meidän kanssa, että sä voisit ajaa, että mä oon aika väsynyt. No me lähdetään sitten kuitenkin kotiin tai sinne majapaikkaan ajamaan ja mä huomaan, että autossa ei ole bensaa. Voi kerta kaikkiaan. Mä olen sanonut mun miehelleni ja mun perhe tietää sen, että jos haluaa ärsyttää minua matkalle lähtiessä, niin tekee just niin, että jättää sen sillä tavalla, että siellä on ihan pieni inaus, ettei voi tietää, että minne asti sillä pääsee. No ei muuta kuin tankkaamaan uudella paikkakunnalla ja etitään sieltä sitten jostain meille tankkipaikka kerta kaikkiaan tätä härpäkettä, jarnoauto. Etitän se tankkauspaikka ja saan tankattua auton. Ja sitten siellä huomaan, että joo, navigaattoria tarvitaan. Puhelimessa on taas akkua ihan vähän jäljellä, eikä ole autolaturia mukana. No, katsotaan sillä lailla, että no pikkusen yritän päästä siitä niin kuin saada sitä toimimaan, että pystyn laittamaan edes jonkun ohjeen. Se näyttää meille kaksi reittiä. Mä valitsen siitä se, mikä näyttää suoremmalta tietenkin. Eikö nyt viisas ihminen valitse sitä, mikä on suorempi reitti? No minä valitsin sen reitin, joka oli pidempi. Ajallisesti ainakin 10, melkein 15 minuuttia pidempi, jotta ei varmasti tästä ajomatkasta tulisi yhtään helpompi. Oli aivan hirveä hernerokka sumu. Välillä ei nähnyt kuin ehkä 25 metriä eteensä. Olosuhteet oli sellaiset, että meikäläisen niin kuin kärsivällisyyskynnys oli niin kuin käytetty tappiinsa ja ei ollut oikein mitään jäljellä. Ja minä siinä puhisen ja ähisen. Ja sitten mun vanhempi poikani siinä vieressä on silleen, että hän rauhoittelee, että Mirkka, tai hän sanoo tietysti äiti, rauhoitu, että sä oot nyt tässä tilanteessa, tälle ei voi mitään, sä selviät tästä, kaikki menee ihan hyvin. Mun poikani osoitti mulle hengen hedelmää, eikö niin? Kiitos Oliverille, itselläni oli kasvun paikka. Eli ne tulee hyvin tällaisissa yksinkertaisissa arjen tilanteissa nämä meidän haasteet, jossa koetellaan sitä, että elääkö se Kristus todella minussa vai elääkö se lihallinen luonne, joka saa musta valtansa. Minä yritän edelleen löytää täältä näitä muistiinpanojani. En minä niitä löydä. Jarno, tule auttamaan minua. Joo. Kiitos Herralle. No, kyllä sieltä. Mä otan vettä tässä välissä muuten. Näinkin käy. Eipä se mitään. No niin. All right, hyvä. Nyt minä olen tuossa. Jees. Jatketaan siitä, että elääkö Kristus minussa vai onko kasvun varaa. Saanko mä puhua ihan rehellisesti näin meidän uskovien kesken? Entäs sitten, jos kyse onkin jonkun hyvän jakamisesta, joka ei osukaan sinuun? Mitä silloin, jos joku toinen saa sen, mitä sä haluat? Mitä sitten, jos joku toinen saa kehut siitä samasta tehtävästä, jota sä olet uskollisesti tehnyt? Mitä sitten, jos joku toinen saa sen rukousvastauksen, jota sä olet pyytänyt Herralta pitkään? Entä sitten, jos joku toinen saa sen läpimurron omassa kutsumuksessaan, joka on aivan samanlainen kuin mihin Herra on sinua kutsunut sun omalla vivahteella, jonka eteen sä oot tehnyt kaikkesi, maksanut hintaa, nähnyt vaivaa. Pystytkö sä silloin iloitsemaan tämän toisen ihmisen puolesta? Pystytkö sä siunaamaan häntä sun sydämestäsi ja rukoilemaan, että hän saa menestyä kaikessa siitä, mihin Jumala on hänet nostanut ja antanut hänelle? Vai nouseeko sun sydämestäsi kateutta, ylpeyttä, pettymystä, suuttumusta ja kaikkea tällaista moskaa ja likaa? Tämä kuvastaa hyvin sitä, miten keskeneräisiä me kaikki ollaan. Meillä on kasvun varaa. Kun miekka osuu, niin se kirpaisee. Mutta onneksi se tuo myös vapauden. Se saattaa tappaa meidät, mutta se on hyvä, koska kuolemaahan tässä on tarkoitettu, se lihallinen luonto. No, me ollaan käyty yksi sellainen raamatun paikka, joka puhuu aika tiukkaa tekstiä tästä kuolemisesta.
Katsotaan joku seuraavaksi vähän semmoinen ehkä lempeämpi ja semmoinen, mikä pikkusen saattaisi nyt silottaa ja hoitaa meidän sielua. Otetaan semmoinen hengähdystauko ja mennään ihaniin psalmeihin. Eli psalmit 147 ja 11. Kuinka me voidaan miellyttää Jumalaa? Kuinka me voidaan ilahduttaa meidän isän sydäntä? Kuinka me voidaan saada hänelle hymyhuulille, kun hän katsoo, kuinka me täällä taaperretaan menemään? Psalmi 147, 11 sanoo, Herra mieltyy niihin, jotka häntä pelkäävät, niihin, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Näkyykö sun elämässäsi Jumalan kunnioitus? Kunnia kuuluu asemalle. Kunnioitus ansaitaan. Sä saatat kyllä antaa Jumalalle kunnian, koska hän on Jumala. Mutta oletko sä antanut hänelle myös sun kunnioituksesi? Onko Jumala osoittanut sulle hyvyyttään, armoaan, laupeuttaan, rakkauttaan, antanut sulle terveyttä, iloa, rauhaa, auttanut sua ahdingossa? Onko hän tehnyt sulle sanansa mukaan? Onko hän osoittautunut sen aseman arvoiseksi niin, että hänelle kuuluu se kunnia? Silloin hän on todella osoittanut luonteensa ja hän on osoittanut toimintansa kautta, että hän on sen aseman veroinen, jolle kuuluu kunnia, joten hänelle kuuluu myös meiltä tuleva kunnioitus. Tänhän pitäisi olla aika helppoa, eikö niin? No ei se välttämättä kuitenkaan ole. Voi hitsin pimpula, ei tässäkään päästä helpolla. Koska tänä aikana, kun me eletään tällaisessa ajassa, jossa maailma menee koko ajan yhä jumalattomampaan suuntaan, niin Jumalan kunnioittaminen on sellainen, joka vaatii todella sitä päättäväisyyttä, että sä kerta toisensa jälkeen valitset elää ja seurata hänen sanansa mukaisesti, maksoi mitä maksoi. Maksoi mitä maksoi. Mutta se on kuitenkin se tie, johon hän meitä haastaa. Elämään ja menemään vastavirtaan. Se on fiksua sillä, niin kuin sanotaan, sananlaskut 9 ja 10. Herran pelko on viisauden alku. Pyhimmän tai pyhän tunteminen on ymmärrystä. Sinua ja minua kutsutaan elämään pyhää, erotettua elämää, niin kuin Raamattu sanoo. 1 Pietari 1 ja 15. Tulkaa kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. Tulkaa kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. Miten hyvin sä olet onnistunut tässä? Miten hyvin sä olet onnistunut siinä, että kun tämän ajan keskellä olisi niin helppoa ojentautua vähän samaan muottiin kuin muutkin? Päästää pieniä valkoisia valheita. Valehdella vähän siellä ja täällä. Ei olla ihan niin kuuliainen, koska on helpompaa kuitenkin ehkä tehdä sen oman pään mukaan. Miten hyvin sä olet onnistunut olemaan se, joka erottuu joukosta, koska on päättänyt elää pyhää elämää? Miten hyvin se pyhitysprosessi, jota pyhä henki sinussa ja minussa haluaa tehdä, jotta jumalisuus meissä kasvaa. Miten hyvin se on saanut lyödä todella läpi itsensä meissä? Oletko sinä todella valmis maksamaan sen hinnan ja olemaan erilainen tässä ajassa, jotta jumalisuus sinussa saa kasvaa, niin että tämä maailma voi katsoa, että tuossa on ihminen, joka elää niin kuin hän sanoo, joka tekee sitä, mihin hän uskoo, horjumatta
kautta, riippumatta siitä, minkälaisia olosuhteita ja tilanteita tulee. Koska hän on selvästi päättänyt, että hänellä on korkeampi tavoite. Koska hän elää sellaisen yhteydessä, joka edellyttää häneltä enemmän kuin mihin tässä maailmassa on varaa tyytyä. Jumala mielistyy niihin, jotka pelkäävät ja kunnioittavat häntä, joten elä pyhää elämää. Äläkä yhtään häpeile sitä, että sä et mene mukaan kaikenlaiseen syntiin, kaikenlaiseen lihallisuuteen, vaan ole rohkea ja luja. Anna sen Jumalan vanhurskauden vaan tulla sinusta esiin, koska se on se Jumalan kirkkauden polku ja asema. Se on se Jumalan kirkkauden ilmestymisen tie, joka haluaa vaan kirkastua ja kirkastua ja kirkastua ja tulla vahvemmin ja vahvemmin sinusta esiin. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Mä koen tässä hetkessä, että Jumalan pyhyys laskeutuu meidän ylle. Mä kun tunnen sen, että mua ihan, tiedättekö, ihan silleen käsistä kihelmöi ja mun jalkoja vapisuttaa, koska mä koen sellaisen Jumalan pyhyyden laskeutumisen tänne meidän keskelle. Kiinnitetään katseemme häneen tässä hetkessä. Sä voit laittaa vaikka sun silmät kiinni ja olla hetken Herrasi kanssa. Jeesus rakas, Herra, me tullaan sun eteesi ja me tiedetään, että me ollaan monesti elämässä epäonnistuttu. Me ei olla tehty sun sanasi mukaan, me ei olla ojentauduttu ja tehty siitä täyttä totta. Herra, anna se meille anteeksi. Paina, Herra, meidän sydämin syvälle. Pyhä pelko sinua kohtaan, pyhä kunnioitus sinua kohtaan, jotta me voitaisiin joka päivä hetki hetkeltä valita sinut, valita sinun tiesi, valita se itselle kuolemisen tie, valita se nöyrtymisen ja murtumisen tie, maksoi mitä maksoi, meninpä oma maine tai ei. Väliä sillä, kunhan Jeesus, sinä minussa saat muodon. Herra, opeta meitä. Opeta sun omiasi. Opeta meitä, kuinka elää pyhää elämää. Että me voidaan loistaa tässä ajassa. Että me voidaan näyttää maailmalle, kuka Kristus on. Että Herra, me voidaan olla niitä tyhjiä astioita, jotka sinun kirkkautesi voi tulla ja täyttää. Herra, tapaa meistä kaikki lihallisuus. Kuoleta meistä kaikki inhimillisyys. Jeesuksen nimessä sellainen kaikki vääränlainen lihallinen pyrkimys. Kaikki oman edun tavoittelu. Kuoleta, Herra, se meistä. Se on sinun työsi. Ja Isä, mä rukoilen, että anna meille armosi antautua sille työlle. Anna meille sinun pyhän henkesi voima valita paremmin. Valita elää kurinalaisesti, määrätietoisesti, sanan mukaan. Maksoi mitä maksoi. Sinun kutsumuksesi on pyhä ja se on sen arvoinen. Tämä maa tarvitsee sitä, että sinä ja minä eletään meidän uskomme todeksi. Tämä maa huutaa niitä Jumalan omia, jotka uskaltaa elää rohkeasti, rohkeasti koko tämän paketin. Maksoi mitä maksoi. Maksoi mitä maksoi. Jeesus kallis. Jeesus kallis. Jeesus kallis. Jeesus kallis. Oi rakas Herra. Jumala taisi vähän muuttaa käsikirjoitusta, mutta se ei haittaa.
tulkoon tähän maahan Jumalan pyhä pelko. Vallatkoon se seurakunnat ja jokaisen Suomen uskovan. Että sitä kautta Jumalan tunteminen voi todella peittää tämän maan niin kuin vedet. Että Jumalan kirkkaus voi laskeutua tähän maahan ja muuttaa tämän maan. Herra, me tehdään parannusta sun edessäsi. Ilmesty, Isä. Ilmesty, Kristus Jeesus. Ilmesty, Pyhä Henki. Me huudetaan, Herra, sun puoleesi, että armahda meitä. Armahda meitä, sun lapsiasi, sun kova sydämisiä, itsekkäitä, ylpeitä lapsiasi. Murra meidät, Herra. Murra meidät, Herra. Tämän maan takia. Jos jollain on nenäliina, niin nyt olisi hyvä hetki tuoda se. Oi Jeesus kallis. Kiitos. Ei me olla mitään esityksiä tultu tänne tekemään. Toivottavasti kukaan siellä ruudun toisella puolella ei ole tullut katsomaan jotain nimeä. Katsomaan, miten ne siellä puhuu ja miten ne siellä pärjää. Me ollaan rukoiltu ja me ollaan paastottu, jotta Jumalan kirkkaus saisi tulla tämän tapahtuman kautta Suomen maahan. Älä pidä halpana sitä uhria, joka on nähty tämän tilaisuuden vuoksi. Älä puhu pahaa Jumalan omista, sinun siskostasi ja veljestäsi. Olkoon sulla pyhä pelko Jumalaa kohtaan, että sä et sano vääriä sanoja sun rakkaan perheesi jäsenistä. Kerta kaikkiaan. Tunnen sellaisen Jumalan pyhän tulen mun sisimmässä. Jau! Me sanotaan sille uskonnollisuudelle, että väisty Jeesuksen nimessä. Me sanotaan sille keskenkasvuisuudelle, että väisty Jeesuksen nimessä. Nyt on se aika, jolloin me kasvamme täyteen Kristuksen täyteyteen, aikuisuuteen ja kypsyyteen. Miten ikinä mukaan Jumalan herätys voi koskaan tässä maassa alkaa, jos me ollaan aina niitä, jotka ollaan niin kauhean vajavaisia ja puutteellisia tarvitsevia ja anna mulle ja anna mulle. Kerta kaikkiaan. Kyllä me osataan tämä homma. Me ollaan kuultu niin miljoonat saarnat ja ylistyslaulut ja kaikki mahdolliset. Me osataan tämä juttu. Nouse ja ota paikkasi. Ole luja ja aivan rohkea.
Nouse ja ota paikka, se ole aivan luja ja rohkea. Nyt on aika ottaa tämä maa haltuun. Nyt on aika, että Jumala ilmestyy meidän kauttamme. Hän tekee sen työn ensin meissä ja sitten meidän kauttamme. Jeesuksen nimessä nyt me kutsutaan esiin kasvua. Kerta kaikkiaan se loppuu sellainen valittaminen. Se loppuu se semmoinen selittäminen, että ei minusta ole, kun minä olen vain semmoinen ja tämmöinen. Niinhän me ollaankin vajavaisia ihmisiä. Mutta sinä olet enemmän kuin sinun lihallinen mittasi ja laajuutesi. Sinä olet enemmän kuin mitä susta ulkonaisesti näkyy. Sinä olet pyhän Jumalan palvelija. Sinä olet papistoa. Sinä olet kuninkaallista perhettä. Sinä olet voideltu ja varustettu tällaista aikaa varten. Tällaista aikaa varten. Sinä et ole alapuolella, vaan sinä olet yläpuolella. Katso siis tilanteita, elämää, tapahtumia sieltä taivaallisesta käsin. Julista Jumalan sanan totuutta niihin. Rukoile ja paastoa. Käytä kaikki ne hengen aseet, mitä sinulle on annettu. Äläkä sano, että minusta ei ole tähän. Sinusta on. Sinä olet valittu ase. Sinä olet tätä aikaa varten, niin kuin Ester oli sitä aikaa varten. Tämä aika on meitä ravistellut. Tämä aika on osoittanut, missä meidän perustukset on. Se on näyttänyt, mitä tekoa me ollaan. Ja ei haittaa, vaikka olisi horjuttu. Nyt on aika astua takaisin sille kalliolle ja nousta seisomaan. Ja vallata tämä maa Jeesukselle, Kristukselle. Lopetetaan se selittäminen. Lopetetaan se jatkuva ruikuttaminen. Se kerjäläisen meininki. Me olemme Jumalan omia. Me olemme Jumalan omia ja hän on meidät varustanut. Yes. Ai että. Se teki hyvää. Mitä sitten, vaikka maine meni, antaa mennä? Mitä silloin väli? Mitä silloin väliä, mitä muut meistä ajattelee? Kun me miellytetään Jumalaa. Kun me miellytetään Jumalaa. Koska mitä siitä seuraa? Nyt mä kerron teille sen hyvän puolen. Koska siitä seuraa Jumalan suosio. Kun sä miellytät Jumalaa, siitä seuraa hänen suosionsa. Se on armoa. Se on armoa, joka auttaa meitä päivittäin elämään ja ojentautumaan sen mukaan, mitä tilanteeseen tulee, mitä vaaditaankin. Se on se voima, se armon voima. Se Jumalan suosio on hänen hyvä tahtonsa meitä kohtaan. Se hänen ihana ajatuksensa. Se hänen ihmeellinen hyvä tarkoituksensa, joka on niin valtavan rikas ja täyteläinen. Se on hänen ihmeellinen läsnäolonsa. Se on hänen tarkoituksensa ja se on hänen palkintonsa. Hän on rikas antaja. Hän on isä, jolla ei ole puutetta mistään. Hän on kaiken runsauden Jumala. Kun sinä valitset elää niin, että sun elämäsi kaikki miellyttää häntä. Hän palkitsee sinut suosiollaan. Ja se on sen arvoista. Se on sen arvoista. Se on kaiken sen vaivannäön, kaiken sen kuolemisen, kaiken sen luopumisen ja murtumisen arvoista. Hän rakastaa sinua. Hän rakastaa meitä niin valtavan paljon. Ja hän haluaa tulla todeksi ihan meille jokaiselle. Annatko sä hänelle siihen luvan? Haluatko sä mennä sen nöyrtymisen, sen kuolemisen tien
kerta toisensa jälkeen. Maksoi mitä maksoi, minä olen päättänyt ottaa kiinni kaikesta siitä, mitä Jumalalla on mulle varattuna, jotta mä voin täyttää sen pyhän kutsun ja tarkoituksen, joka hänellä on minua varten. Kiitos Herra, kiitos Herra. Nyt me rukoillaan yhdessä. Jos sinä haluat, että Jumalan tuli saa tässä hetkessä polttaa sun elämästäsi pois kaikkea lihallisuutta, kaikkea itsekkyyttä, kaikkea sitä, mikä on estänyt sinua elämästä täydeksi todeksi sitä Jumalan niin kuin pyhää kutsua ja hänen sanaansa, niin tässä hetkessä me nöyrytään Jumalan väkevän käden ja hänen kasvojensa alle ja eteen. Kiitos Herra siitä, että sinä itse olet meidän pyhittäjä. Kiitos siitä, että sinä olet meidän lunastaja. Sinä olet se, ketä meidän tulee katsoa, kehen meidän tulee kiinnittää meidän katseemme. Jeesus, minä haluan seurata sinua. Minä haluan täyttää elämäni kutsun ja tarkoituksen sinun kunniaksesi. Auta minua, Jeesus. Auta minua, Jeesus. Jotta tämä maa saa nähdä, että sinä olet edelleenkin kunnian kuningas, kirkkauden Herra, kuninkaiden kuningas. Jotta tämä maa saa nähdä parantumisen, kun me uskovina nöyrrymme, teemme parannuksen ja alamme elää niin kuin hän meitä on neuvonut. Silloin hän parantaa tämän maan ja hän tekee sen terveeksi ja hänen tuntemisensa saa täyttää ja muuttaa tämän maan. Amen. Valtava kiitollisuus tästä ilmapiiristä, jossa saamme yhdessä olla. Annetaanko tuotantotiimi aplodit Jeesukselle? Jumalan pyhyydessä eläminen maksaa täyden hinnan. Se on valtava etuoikeus tämän ajan keskellä elää Jeesukselle. Kenelle sinä elät? Kenelle sinä elät? Ja tähän pyhyydessä elämiseen ja Jeesuksen seuraamiseen liittyy se, että me saadaan tehdä uskon tekoja. Niin kuin Mirkka tuossa puhui, hebrealaiskirja 11 ja 6, että ilman uskoa on mahdoton olla otollinen. Mutta uskon kanssa on mahdollista Jumalaa miellyttää ja koskettaa Jumalan sydäntä. Mä muistan sellaisen tilanteen helmikuussa 2018. Mä olin tuolla Helsingissä liikkeellä ja mä kohtasin eläkkeellä olevan uskovan luterilaisen työntekijän. Ja me siinä sitten keskusteltiin ja hän kertoi, että hän on flunssainen. Ja mä pyysin, että saisin rukoilla hänen puolestaan. Ja joku siinä, kun rukoilimme, kosketti hänen sydäntään ja hän kaivoi lompakkonsa esille ja antoi minulle 50 euroa ikään kuin sellaisena siunauksena takaisinpäin. Aivan kuin hän olisi saanut jotain hengellistä hyvää ja halusi konkreettisella tavalla heti siunata takaisin.
Toinen tilanne oli lokakuussa 2018. Meille oli omassa perheessä puhetta siitä, että pojille tarvittaisiin talvikengät. Ja mä pyysin perhettä rukoilemaan tätä asiaa, että ne varat tulisi siihen, että saisimme talvikengät pojille. No sit seuraavana päivänä mä olin lenkillä tuolla Vuosaaressa Kalvikin niemessä, mikä on valtavan kaunista luontoaluetta meren rannalla, ja mä siellä kohtasin erään tutun kristityn pariskunnan ja jäin juttelemaan heidän kanssaan. Keskusteltiin niitä näitä kuulumisia, mitä tapahtuu. Ja siinä kun me oltiin, niin sitten lähtiessä tai jossain vaiheessa he halusivat antaa 50 euroa meidän perheelle, meidän perheen kuluja varten. Ja yhtäkkiä mä huomasin, että mullahan oli nyt rahaa niitä kenkiä varten. Ja tällä tavalla Jumala toimii ihmisten kanssa, jotka rakastaa häntä, turvaa häneen. Ja sitten hengellinen salaisuus on se, että jotka elää tämmöistä kylväjän elämää, antajan elämää. Raamattu nimittäin sanoo tällä tavalla Matteus 6:3-4. Kun annat almun, älköön vasen kätesi tietäkö, mitä oikea tekee, jotta hyvä tekosi pysyisi salassa. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Isäsi, joka näkee myös sen, mikä on salassa, palkitsee sinut. Sanotaan yhteen ääneen, palkitsee sinut. Kenet palkitaan silloin? Kenet palkitaan? Kun on antanut, kenet palkitaan? Minut. Se on salainen Jumalan maailma, jossa ihminen antaa ja Jumala palkitsee. Miten se tapahtuu, se Jumalan palkitseminen? Minä en tiedä, koska Jumala tekee sen. Mutta mä voin vaan kertoa omia todistuksia, miten hän on meidän elämässä tehnyt sitä. Ja niitä on paljon. Hän on elävä, hän todella palkitsee ihmisiä, jotka tekevät hänen tahtoansa. Hän on palkitseva Jumala. Eikö se ole innostava asia? Nyt tämä Loimaan uuden vuoden konferenssi on aivan kuin tämmöinen, sanoisinko, profetaalinen teko tämän ajan keskellä, jossa on erilaisia rajoituksia, mutta silti on vuokrattu urheiluhalli, tuotu TV-tuotanto, tuotantotiimit, jotka tekevät, tanssijat, ylistäjät, todistukset, puheet. Lapista saakka tullut tiimi tänne. Ja kaikkeen tähän liittyy kustannuksia, jotka on uskossa otettu, jotta voitaisiin tuoda se sanoma ja ilmapiiri ja ne tanssit ja kaikki teille, hyvät katsojat. Tämä on profetaalinen teko. Ja varmasti Jumala on nähnyt pastori Jarno Piipposen sydämen ja heidän pastoritiiminsä, jotka ovat kaikesta huolimatta päättäneet astua tähän ahjoon ja toteuttaa se, mikä on suunniteltu. Se on ihailtavaa, se on rohkaisevaa, se on kannustavaa. Kiitos Jumalalle siitä. Nimittäin, ystävät, evankeliumin työ ei ole itsestäänselvyys. Se ottaa aina ihmisiä, heidän sydämensä. He lähtevät liikkeelle, siinä on kustannuksia, ja sitä tehdään uskonvaraisesti. Evankeliumin työ on valtava etuoikeus, jossa minulla
ja sinulla on mahdollisuus olla mukana. Ja nyt myös tässä hetkessä, kun me annamme mahdollisuuden kylvää, niin me annamme sen tälle koko tuotantotiimille myös. Ja mä pyydän, että tuotantotiimi ja sinä katsoja rukoilisit isän edessä, mitä voisit olla antamassa. Minä myös haluan rukoilla ja sitten toimia sen mukaan. Me haluamme seurakuntana olla mukana tässä. Tällaisia uskon tekoja tarvitaan Suomessa paljon enemmän tulevina kuukausina ja tulevina vuosina. Nouskoon Suomessa paljon tapahtumia, paljon maan valloitusta, jossa rohkeasti lähdetään liikkeelle, yhdistetään voimavarat, yhdistetään palvelutehtäviä, seurakuntia, laitetaan kateus pois, laitetaan orpous pois, laitetaan semmoinen kyräily pois ja tullaan yhteen. Opetellaan olemaan ihmisiksi toinen toisia kohtaan, tullaan kavereiksi ja jopa ystäviksi. Voiko joku sanoa amen? Nyt sä voit antaa tämän lahjan sillä tavalla, että sä soitat ruudulla olevaan numeroon 0600 101 77. Se on noin 12 euroa. Sitten sä voit antaa lahjan tekstiviestillä. Tekstiviestin numero on 16499. Se on noin 12 euroa. Kirjoita siihen taivas. Ja jos haluat antaa 20 euroa tekstiviestillä, kirjoita taivas 20. Sitten voit antaa tilinumeron kautta ja lisää siihen viite. Silloin se kohdentuu tähän tapahtumaan ja TV7-työhön, niin kuin tämä koko lahja. Eli puhelinsoitolla, tekstiviestillä, tilin kautta tai sitten TV7-nettisivujen kautta. Ja hyvä tuotantotiimi, nyt me voimme antaa lahjamme pankkikortilla, korttikoneella tai käteiskolehtina. Ja nyt seuraavan laulun aikana tuomme tämän lahjamme, ylistyksemme. Jumala siunatkoon sinun lahjasi Jeesuksen nimessä. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Sikahleet murtaa, sikahleet murtaa, sikahleet murtaa. Sikahleet murtaa, sikahleet murtaa, sikahleet murtaa. Nimessä, nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Sikahleet murtaa, sikahleet murtaa, sikahleet murtaa. Sikahleet murtaa, sikahleet murtaa, sikahleet murtaa. Lautas yhdessä vielä nimessä. Nimessä Jeesuksen on voima. Nimessä Jeesuksen voima. Nimessä Jeesuksen on voima. Sikahleet murtaa, sikahleet murtaa, sikahleet murtaa.
kaiken kattava. Uhri kaiken kattava. Maksoit hinnan korkeimman. Taivaan portti meille aukaisi. Uhri kaiken kattava. Tässä rakkaassa maassa armeijan.